Joo, moro vaan kaikille. Tässä on tällainen setup-video, mutta joo, mennään asiaan. Elikkä tossa mulla on tollanen iMac 27 tuuman näytöllä ja sitten 2,7 GHz onko se 4 ydin prossa. Sitten tossa on tollanen Samsungin 200 € näyttö, mihin on liitetty Xbox ja iMac, niin mä voin silleen hienosti käyttää sitä. Sitten tossa on Logitechin kajarit, et niinku niistä kuuluu ihan saatana hyviä, tuolla on basso tai tuollainen subbari. Ja sitten tässä mulla on iMacin nää omat vittu hiiri ja näppis. Et niinku, no aika hyvät. Näitä mä käytän kun mä oon Macin puolella ja teen esim. Jotain GFX-paskaa ja tälleen. Ja sitten tossa mulla on, mä käytän näitä Windowsin puolella. Tossa on tällainen G15 ja sitten, joka on aika vitun vanha. Joo, ja sitten tossa on tällainen Logitechin halppisiiri, mikä on vitun vanha. Ja sitten, joo, tossa on joku vitun tulostin. Joo, tässä on kunnon lanituspenkki ja täällä mulla on jotain pelejä. Vittu, älkää dissatko, Lego Star Wars. Halo 3, Fable 2, toinen Halo 3, Guitar Hero 3, Portal 2, BF3, Burnout Paradise City NR 09, Simpsonit videopeli, joka ihan perseestä, Guitar Hero Aerosmith. Ja sitten älkää missään nimessä ostako ikinä tän pelisarjan pelejä, tää on aivan perseestä. Joku Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter, ihan perseestä. Ja sitten Beatles Rock Band, Need for Speed Shift, Need for Speed Pro Street ja Kodi 4. Ja sit mulla on täällä kai no MV2, Kodi 4, Black Ops ja Xboxin sisällä taitaa olla nyt MV3. Ja sitten Siberia V2, näistä on mikkipaska, näytetään vittu, en mä tiedä, Turtle Beach tai jostain ainakin seuraavaksi. Ja sitten, no vittu, tää nyt on ihan perseestä tällainen Nokia N97 Mini, tää on ihan helvetin vanha. Aion ostaa kohta uuden. Sitten iPod Touch, mikä on myös aika helvetin vanha. Ja FPS Pro Controller, ihan vitu hyvä ostos, oikeesti kannattaa ostaa, jos niinku, joo. Ja sitten tossa on jotain paskaa ja tossa mun telkkari, mä pelasin ennen siinä, mut sit mä siirsin tän tohon pikkunäytölle ja tossa on niinku digiboksi, tallentava mikä vitun HD digiboksi, sit tollanen kello, jotain vitun leffoja. Ja sit tossa on tollanen helvetin hieno kuva. Ja joo, tällaista. Mut mun episode tulee varmaan ensi viikolla, että joo, näkyillään, moro.